Great. Mun videobloggaaminen alkaa ilmeisesti uudelleen siitä, että joko mun modeemi on mennyt paskaksi, tai sitten taloyhtiö on sössinyt mun nettiyhteyden. Että jep. Joo, elikkäs mä jonotin puolisen tuntia DNAn vika-ilmoituspalveluun ja sen verran tässä paljastan, että kun asun tuolla Helsingin pohjoisrajalla, niin DNAlla sattuu tällä hetkellä olemaan semmonen Vantaan laajakaistaverkkoihin liittyvä vika, joka nyt valitettavasti ulottuu munkin asuinalueelle. Ihminen puhelimen päässä arvioi, että puoleen päivään mennessä pitäisi olla fiksattuna, mutta eihän näistä tiedä. Pitää nyt vaan toivoa, ettei tää vika pitkittyisi ihan kohtuuttoman pitkäksi. Meinaan vaan, että 4G-yhteydet on aina vähän... No, tehän tiedätte jo. Putinilla on selvästi kihahtanut päähän jonkinlainen neuvostorevanssi. Musta suoraan sanoen tuntuu, että se ei itsekään usko siihen, mitä se hölöttää Ukrainasta ja muusta maailmasta. Mut se on ilmeisesti vaan nyt silleen, että Ukrainaa ei saa päästää vajoamaan Naton tai tämmöstä. Venäjän kanssakin vastustaa, mutta viis siitä. Laitetaan vaan Ukrainaan nukkehallitus ja sitten voidaan olla kuin siat pellossa. No entäs jos se nyt sitten hyökkää Suomeenkin tässä jonkin ajan päästä? Mä en itse oikeastaan jaksa miettiä tämmöisiä kysymyksiä. Lähinnä siksi, että sodan tullessa mä en olisi lähelläkään siinä kunnossa, että mä voisin mennä juoksuhautoihin listimään venäläisiä. Ja toisaalta tässä tulee sekin vastaan, että mitä puolustettavaa on sellaisessa valtiossa, joka jättää assi-ihmisen tällaiseen tilaan. Toisaalta voi miettiä siltäkin kannalta, että mitä menetettävää mulla oikeastaan on, vaikka sota laajentuiskin tänne ja kaikki menisi paskaksi. No ei kyllä paljonkaan. Ja siis siinäkin, että kaikki mun kanavan tilaajat ja Discordissa keskustelijat on hajantuneena ympäri Suomea, mun käsittääkseni. Eli vaikka sota tuliskin, niin me ei missään nimessä kaikki kuoltaisi samaan aikaan. Mä saatan kuulostaa vähän kylmältä kyllä tässä. Vähän pimeältä tyypiltä. Mut se johtuu kyllä osittain siitäkin, että mä ainakin toistaiseksi pidän aika epätodennäköisenä sitä, että talvi- ja jatkosodat saisivat jatkoa. Mut toisaalta se on niin, kuten mä vihjasinkin jo, että kun mulla ei entuudestaankaan oo paljon menetettävää, niin antaa vaan tulla, jos on tullakseen. Jos mulla olisi vähänkin enemmän varallisuutta, niin ehkä mä vaan muuttasin tästä maasta helvettiin. Ruotsi ainakin olisi hyvä ehdokas, siis kieltä lukuun ottamatta, kun siellä tunnetaan Aspergerin asiat tosi hyvin, paremmin kuin Suomessa. Ehkä mä oon aika lailla silleen kyynistynyt, että mä saatan olla ilonpilaajana semmosille, jotka vielä edes haluu koulia mitään toivoa semmosille vähemmistöille, jollaisiin meikäkin siis kuuluu. Se heille suotakoon ja kaikkea hyvää heille, vaikka ei se tosiasioita miksikään muuta. Jollain tavalla mä olisin jopa kiitollinen, jos tää mun iänkaikkinen suossa rypeminen loppuisi jollain tavalla. Kiitos keskustelustasi DNA:n palveluneuvojan kanssa. Vastaa lyhyen palautekyselyyn 14.3. mennessä. Jasso. En mä oo mitenkään syyttämässä tavallisia venäläisiä siitä, että nyt on tää tilanne. Koska ne nyt varsinkin joutuu tässä häpeämään silmät päästään sitä Putinia. Ihan oikeesti ihmiset, ottakaa selvää asioista ennen kuin alatte boikotoimaan. Mulla on nyt nämä viimeiset 2 kuukautta ollut pelkästään parempaa tekemistä. Mä oon jopa perustanut sille aiheelle oman kanavansa, jossa hetken aikaa ehti ollakin yksi subaaja. Mut siis tätä lukuun ottamatta Gilot-vlogi tulee jatkamaan omaa elämäänsä aalloittaisena, mutta aina joskus silloin tällöin toimintaansa palaavana YouTube kautta Discord-imperiumina. Giloto-kokkailuun mä en toistaiseksi oo vielä mitään suunnitellut, kun tuo oma valtakunta Nintendo-pelin maailmassa on niin houkutellut. En mene lupailemaan mitään, mutta en myöskään sano, että mitään ei voisi tulla Giloto-vlogiin vastaisuudessakin. Et ei kai sitten muuta kuin, että näkemisiin, kuulemisiin ja jos kuitenkin joudutaan juoksuhautoihin, niin sotimiseen.